Halloween lähestyy kovaa tahtia ja me ollaan ainakin täällä jo ihan fiiliksissään siitä. Ja sen takia meillä olisi tänään tarkoituksena kokata vähän Halloween teemaisesti. Ville tekee suolaisen muumiopiirakan ja minä leivon Halloween teemaisia mokkapaloja. Onkohan meistä tekemään noin hienoja Halloween taideteoksia? Se selviää vain testaamalla. No niin, ja täällä ollaankin karmaisevassa keittiökornerissa. Ollaanko me valmiina lähteä toisintamaan näitä annoksia? Kyllä, eiköhän lähdetä kokkaamaan. Haamumarengithan tehdään kananmunista ja nimenomaan kananmunan valkuaisista. Lähdetään erottelemaan keltuaiset valkuaisista. Piirakkataikina, joka meillä onkin tuossa ollut hetken aikaa sulamassa, niin tää pitäisi nyt levittää tuohon voideltuun vuokaan. Ja voiteluun me käytetään keijua. Rasvan määrässä tässä vaiheessa ei kannata säästellä. Ja sen jälkeen meidän pitäisi sitten siis tämä painella pohjaksi. Ja nytten on valkuaiset vaahdotettu ja ruvetaan lisäämään pikkuhiljaa sokeria, niin saadaan näihin meidän kummituksiin myös vähän makeutta. Sitten ohjeessa lukee, että haarukalla pitää tökkiä pikkureikiä ympäriinsä tätä taikinaa ja sen jälkeen sitten vaan uuniin 10 minuutiksi. Se ruppaa nyt olemaan kuin Michael Myersin jäljiltä. Ja sitten vaan piirakkapohja uuniin hetkeksi. Seuraavaksi tässä olisi tarkoituksena pilkkoa kuutioiksi sipuli ja paprika ja porkkanat raastaa valmiiksi ja maissi sulaa meillä jo tossa, niin päästään sitten eteenpäin, kun piirakka tulee tuolta uunista pois. Nyt marenki on tehty valmiiksi. Se on laitettu tänne pursutuspussiin. Nyt olisi tarkoitus tähän pellille sitten pyöräyttää kummituksia ja laittaa niille tämmöisiä hauskoja sokerisilmiä, minkä jälkeen ne voidaan sitten laittaa uuniin. Sittenpä lähdetäänkin tekemään mokkapalataikinaa. Tällä kertaa tehdään pienellä appelsiinitvistillä. Onkohan mä pistän tän kameran sulaaks tää? Eihän tää nyt, jos mä pistän tonne seinään kiinni tonne hellan taakse. Ei se heti ainakaan. Ei se heti ainakaan sulaa ja sehän riittää meille. Appelsiinimehua varten meillä on ihan tämmönen mehupuristin. Pyöräytellään tosta, niin saadaan oikeesti tuoretta mehua. Pitäisikö mä joskus oikeesti käyttää sitä? Mä ostin sen tätä varten. Ai jaa, no mä olinkin, että en mä tiedä, että meillä on tommonen. No niin, ja nyt alkaa olemaan pannu sen verran lämmin, että tiputetaan tuo meidän... Tästä tosiaan tullaan siis, suolainen piirakka, niin totta kai se on ruokasa piirakka, mutta sitten tässähän meillä nyt tärkeintä on se, miltä se näyttää, että pitää koittaa saada sitä semmonen muumiomaisen näköinen, ja voi kun aina jaksas laittaa näin tälleen valmiiksi. Rasiani, noin. Ja porkkanaraastikin tuosta nui ja maissit kaikki näin. Ihan kuin jossain kokkiohjelmassa. Tästähän jos oikein haluais kauhuteemaisen piirakan, niin pistä salaa pikku pari tippaa tämmöstä tonne, mutta Ville, tiukka kyssäri tässä vaiheessa. No. Mikä on sun semmonen suosikki Halloween otus? No Molli on aika pelottava tuossa vieressä apukoppiita. Ja sitten lisätään desi vettä, noin. Täältä meidän salainen ainesosa takoseos. No niin. Varsinaisen mokkapalataikinan tekeminen lähteekin sitten kananmunien ja sokerin vaahdottamisesta. Eli munat ja sokeri on nyt vatkattu vaahdoksi ja seuraavaksi ruvetaan sotkemaan sitten tuolta jauhoja sekaisin, eli vehnäjauhoa ja sitten kaakaojauhetta ja leivijauhetta ja vaniliinisokeria. Ja nyt kun meillä tuo kananjauheliha kastike alkaa olemaan valmiina, niin tehdään tähän vielä tämmönen kananmuna ranskankerma juustoraste seos, joka tulee myös ton meidän valmiin piirakan päälle sitten. Ranskankerma purkki kokonaisuudessaan. Ja sitten kananmunat, sitten vähän sotketaan tuosta ja tällä hetkellä hyvin tälleen kauhuteemaan sopivan näköistä. Sitten lisätään vielä tää juustoraaste. Tullaanpa aika täyteläinen. Enpä oo tämmöstäkään sörsseliä kyllä ennen ikinä tehnyt. Onko tää joku perus, mikä tulee piirakkaan? Ei. Ei oo perus. Ei ole perus. Eli mokkapalataikinasta on jauhot sekoitettu keskenään ja kananmuna sokerivaahto on valmiina, joten pikkuhiljaa alkaa olla vaihe, että ruvetaan vaan yhdistelemään aineksia yhteen ja vatkataan. Mutta me ollaan siis samassa tahissa, mullakin alkaa olla tässä pikkuhiljaa niinku aineisten yhdistely vaan ja sitten piirakka uuniin. Noniin. Seuraavaksi mä sitten valmistelen tähän piirakkaan nämä taikinasuikaleet, jotka on hyvin kriittisessä osassa siinä, että tästä tulee semmonen muumion näköinen piiras. Nyt on mokkapalataikinan ainekset yhteen vatkattu, joten ei tarvitse muuta kuin kumota se tänne pellille ja sitten paistetaan. Mä teen tähän klassisen kuorutteen, mutta Halloween twistillä laitetaan oranssia väriä. Meillä on tässä esipaistettu piirakkapohja valmiina, kananjauhelihaseos valmiina, kananmunaseos valmiina ja kaikki laitetaan nyt tähän kyytiin ja sitten ei muuta kuin uuniin. Ja aloitetaanpa tästä, että lisätään tämä suolainen sekoitus tähän pohjalle ja tulee muuten täyteläistä. Montakohan kertaa mä oon sanonut tässä videon aikana, että tästä tulee täyteläinen. Onko nyt selvää, että nälkä lähtee, kun tätä syö? Ja sitten tää epämääräisen näköinen. Saattaa olla, että tästä tulee niinku paras piirakka, mitä on ikinä tehnyt. Ja oon minä joskus niitä tehnyt.
Siinäpä se on piiras kasassa ja ei muuta kuin laitetaan se uuniin 80 minuutiksi. Nyt on muumiopiiras tullut ensimmäiseltä kierrokselta ulos uunista ja nyt pitäisi pistää nuo kääreet tohon päälle, katsoa kuvasta mallia ja koittaa saada sitä vähän muumiomaine. Nää menee ihan ristiin rastiin noin, että tästä ruvetaan nyt vetämään tämmöistä epäsäännöllistä. Se alkaa näyttää ihan muumiolta. Onko näin? No kyllä. Näin se vähän on. Ja nyt vielä vartti vaan uunissa, niin sitten on silmien vuoro. Ja nytpä täällä näyttää siltä, että molemmat ruuat rupeaa olemaan niinku koristelua vaille niinku valmiina. En ole ikinä ennen tämmöisiä sokerisilmiä kyllä niinku käsitellytkään. Ja näitä laitetaan nyt täältä kurkistelemaan. Mokkapalat on nyt kuorutettu sekä leikattu pienemmiksi paloiksi ja nyt lähdetään vielä viimeistelemään koristeilla. Ollaanko me valmiita? Kyllä, eiköhän lähdetä maistelemaan. Lähdetään kahtoon, miten tässä onnistuu. Siinä se nyt ois, muumiopiirakka. Ai että näyttää hyvältä. Kyllä siellä niinku on tuommoista muumiopiirrettä ja silmät on siellä. Mutta mites maku sitten? Eiköhän me lähdetä testaamaan. Mukava pohja, pehmeä ja sitten tulee tämmöistä vähän rapeampaa tekstuuria näistä muumion kääreistä. Sittenpä olisikin jälkiruuan paikka. Ja siinäpä onkin selvästi Halloween mokkapalat tarjoiltuna ja ai että näyttää todella hyvältä ja ihan sairaan hienosti tehty. Ihan älyttömän hyvää ja kunnolla maistuu tuo appelsiini tuosta päällisestä. Appelsiini tuo myös vähän raikkautta tähän itse pohjaankin. Kaiken kaikkiaan kun tässä nyt ollaan pääruoka ja jälkiruoka maisteltu, niin voisi sanoa, että onnistuttiin ihan hyvin tässä kokkausoperaatiossa. Kyllä, maku ja ulkonäkö olivat kohdillaan. Todellakin. Me jäähän tänne vielä maistelemaan näitä mokkapaloja ja oottamaan innolla Halloweenia, niin palataanpa seuraavan videon parissa sitten. Ei muuta kuin morjes!